vois joku pullaa, mut mitkä nää on? Mitkä nää on? Mitkä nää on? Mitkä nää on? No nää on Ursus Factorin party. Nää on Ursus Factorin party. Näissä paadeissa on kaikki kuumana ku hella. Jos tahdot sano suoraan, että tahdon ursustella sinua, minua, ihan ketä tahansa. Näissä paadeissa on kaikilla rakkauden kupla mahassa. Mutta mitkä nää on? Mitkä nää on? Mitkä nää on? Mitkä nää on? No nää on Ursus Factorin paadet. Nää on Ursus Factorin paadet. URSUSFACTORY. Kisselit on tonteil, mikä siihen on syy? URSUSFACTORY. Nallet hyppii naamalle, mikä siihen on syy? Mikä siihen on syy? Siihen on syy. Siihen on syy. No se on että nää on Ursus Factorin paadet. Nää on Ursus Factorin paadis. Nää on Ursus Factorin paadet. Nää on Ursus Factorin paadet. Nää on Ursus Factorin. Nää on Ursus Factorin. Nää on Ursus Factorin. Nää on Ursus Factorin. Nää on Ursus Factorin party.